Myyntipuhe on Myyntikollektiivin podcast, jossa lyhyesti ja tehokkaasti vastataan yhteisön jäseniltä tulleisiin kysymyksiin ja annetaan käytännöllisiä vinkkejä myyjän ja myyntijohtajan arkeen. Myyntipuheen tässä jaksossa mietitään, miten asiakasta tuetaan sisäisessä myynnissä. Tämän aiheen äärellä ovat Distan Antti Seppälä ja Myyntikollektiivin Teemu Ilo. No niin, hyvää päivää taas kerran Myyntikollektiivin podcastista. Antti Seppälä Distalta on mun kanssa tänään linjoilla. Miten menee, Antti? No kiitos, menee aivan kivasti. Terveisiä Innovation Homeilta, Tampereen Finlaysonilta ja kiitos Teemu introsta ja kiva olla täällä. No niin, viipaloidaanpa tänään yksi myyntiaihe. Tehdään niin. Meille tulee sitten semmoisia kysymyksiä. Tämä on tullut tämä kysymys aika monelta eri ihmiseltä monella eri tavalla, mutta jos mä yritän monta eri kysymystä tiivistää yhteen, niin miten sä edistät myyntikeissiä silloin, kun sitä sun asiaa käsitellään vaikka jossain päätöksentekoryhmässä ja sä et ole itse paikalla? Eli esimerkiksi sä oot lähettänyt tarjouksen tai käynyt läpi tarjouksen, ja sitten me katsotaan tämä jorussa ja palataan. Ja sitten sä jäät odottamaan 2 viikkoa ja sitten tulee vastaus, että ei meitä kiinnosta tämä. Niin miten tämän tilanteen voisi välttää? Mitä sä voit tehdä? Tekemällä sen jotenkin toisin kuin yrittämällä 1000 kertaa siihen päätöksentekoryhmään sinne oikeastaan koskaan pääsemättä. Eli tavallaan tarjoisin ehkä siihen, niin mä kutsun offline-tilanteeksi. Eli kun meistä puhutaan ilman, että me ollaan siellä mukana, tyypillisin tilanne, jossa se uhka nousee ja toisaalta sitten taas niin kuin se panostuotossuhde mitataan, on se, että sä oot tehnyt tarjoukseen vaivaa, te olette käynyt sen kimpassa läpi, sä et ole lähettänyt sitä välttämättä etukäteen, eli se on yhdessä läpikäyty, sen jälkeen sä lähetät sen, mutta sen lähettämisen jälkeinen tilahan on se, että siellä päätöksentekoryhmä kokoontuu miettiin, niin kyllä mä tohon aika kylmänviileästi miettisin niin kuin salasanasuojattuja videotiivistelmiä, lyhyitä kiteytyksiä siitä, että miten siihen tarjoukseen on päädytty. En luottaisi sponsoriin, eli tähän asiakkaan päätöksentekijään tai päätöksentekijöihin, vaikka kaikki olisivatkin paikalla, usein näin ei ole, mutta vaikka olisivatkin, niin siihen palataan, sitä mietitään vielä, voi olla kilpailevia vaihtoehtoja, mutta se, kuka vyöryy sinne videolla, on useimmiten se, joka ainakin kun menee kotiin illalla työpäivän jälkeen, niin myyjä kokee tehneensä kaiken niin hyvin kuin on pystynyt, sitten käy miten käy. Okei, nyt pari tarkentavaa kysymystä. Sanoit sponsori, niin jos Joo. Mä oon linkkari aktiivi ja siellä puhutaan championista, niin onko se sama asia? No varmaan näin voisi ajatella. Ehkä sponsori ei niin Suomi-myynnissä tuttu, mutta sanotaan, että vaikka että pääpäätöksentekijä tai sen asian niin kuin edistäjä potentiaalisen eli se sun tavallaan se sun ykkösyhteyshenkilö siellä. Mun vastinpari, joo. Myyjänä mun vastinpari, just näin. Hyvä tarkennus. Joo, yes. Salasana suojatuilla videoilla, miten sä sen teet, tai teknologialla ei ole niin väliä, mutta siis niin kuin, mitä siinä videolla on, kelle sä sen lähetät, mitä sä sanot? Hyvä kysymys ja mahtavaa, että et tehnyt tästä teknologia-asiaa ihan mikä tahansa teknologia sinällään käy. Toki nyt kokisin, että se salasanasuojaus olisi siinä hyvä olla, plus että sen salasanankin voi nimetä asiakkaan omaa tai organisaation nimeä taivuttaen, jolloin sitten identifioituu selkeästi se, että se on multa heille. Yleensä mä kertaan siinä videolla sen, että miten siihen hetkeen on tultu. Kiitän viimeisimmästä palaverista, tervehdin sitä vastinpariani numero 1 ja hänen kollegoitaan. Jos tiedän nimeltä, niin heitäkin. Jos en, niin tervehdin geneerisemmin, että tervehdys myös Teemun kollegat, mikäli tätä taltiointia kuuntelette. Ja sovittiin, että mä kiteytän muutaman minuutin sen, mistä me ollaan keskusteltu, mitä tämä yhteistyö olisi niin kuin syönyt ja mitkä olisi next stepit. Jos se venyy se video yli 3-4 minuutin, niin sitten yleensä teen 2, mutta jos ajatellaan, että pystyn suorittamaan se siihen 2-4 minuuttiin, niin sitten käytännössä loppuun tarjoilen ne kiitokset sinne, että milloin me jatketaan, koska johdan opportunity kantaani myyjänä tietenkin hyvin, ja meillä on sovittu vaikka ensi viikon perjantaille tai sitä seuraavalle 15 minuutin kooli, niin mä viittaan siihen, milloin palataan. Mutta pääsääntöisesti mä yritän puhua ohi sen slaidin sisällön, koska se ei ole kouluesitelmä. Ja käytännössä tällä viittaan siihen, että mun on helpompi, jos esimerkiksi puhuttelisin Teemu sua, puhuttaisiin vaikka outbound-myynnin kampanjasta segmenttiin X, niin mä viittaisin meidän niin kuin keskusteluihin, joita me kävimme. Näyttäisin taustalla ehkä vähän referenssejä, muskeleita,
jotain, missä me ollaan hyviä, mutta tavallaan pakottaisin sut ikään kuin kuuntelemaan ja samanaikaisesti katsomaan jotain, joka sua kiinnostaa, mutta en mä rupeisi esimerkiksi referenssejä käymään lokolta läpi. Joo, eikä niitä jaksaisi kukaan katsoakaan varmaan niitä videoita loppuun asti, jos olisi silleen. Mä annan ihmisille, jotka miettii nyt kuuntelijoita ja katselijoita, niin yhden semmoisen käytännön vinkin vaan näihin videoihin, ennen kuin pureudutaan yhtään lisää. Niin kun jännittää nauhoittaa niitä, kun rupeatte ekaa kertaa tekemään ja ahistaa lähettää sitä asiakkaalle, niin tehkää joku semmoinen pikkuskripti joko paperille tai teidän omaan päähän, mitä te aiotte sanoa. Sen jälkeen vetäkää se purkki ja lähettäkää se, älkääkä ikinä kattoko sitä itse, koska sitten kun te alatte itse hinkkaamaan niitä, niin te teette ne 25 kertaa uudestaan. Mutta miten sitten... Mun kokemuksen mukaan niin voi olla joskus tehokkaampaa, joskus huonompi idea, niin lähettää eri matskut eri tyypeille. Tai niin kuin olla eri tavallaan, niin kuin, että jos siellä on vaikka sanotaan, että siellä on 3 päätöksentekijää, niin sulla on se sun championi tai sponsori tai mikä ikinä, ja sitten siellä on 2 muuta tyyppiä johtoryhmästä, niin jutella niille niin kuin ihan one-on-one myös. Niin teekö se sitä tai korvaako toi video sen? Hyvä kysymys. Mä itse pääsääntöisesti en dumaa toi hyvä niin kuin ajatus ja hyvä idea. Mä ehkä niin kuin koitan tehdä sit eri näkökulmista videoita niin, että jos siellä nyt vaikka olisi sitten IT, talousmarkkinointi, näin nyt kärjistettyinä niin kuin päätöksentekijätyyppeinä, niin vähän niin kuin eri näkökulmista joko sisällyttää sen sille yhdelle videolle tai sitten tarjolla 3 videota, mutta kuitenkin niin, että ne ovat niin kuin kaikkien katselua varten. Et ehkä se, miksi videot noin niin kuin ylipäätään, niin korona teki sen, että päätöksenteko sirpaloitui eri lokaatioihin. Me kilpaillaan ajasta, palaverit on lyhentynyt, niin se ei ehditä käsittelee, ja jos sinne lähtee se pelkkä PDF, niin käkättimeen tulee. Eli käytännössä pidetään puoli, suojataan sitä, niin kuin mistä me ollaan puhuttu, mikä sitä arvoa luo sille kyseiselle asiakkaalle. Ja on aika myöskin kiva saada sellainen videotiivistelmä, että ikinä ei tule PDF:stä palautetta, että oli mageet RGB-värit, mutta sitten videosta tulee palautetta, että olipa hienoa, kun kiteytit. No sä varmaan tiedät, että mä käytän videoita ihan jonkin verran itse myös myynnissä, ja niin kuin viikoittain saan semmoisen vastauksen, että olit ensimmäinen, joka lähetti videon. Se niin on käsittämätöntä, eikö ole? On, enkä mä ymmärrä, miten se on mahdollista, kun myyjiä on kuitenkin aika paljon, niin miten mä voin joka kerta olla ensimmäinen, mutta helppo tapa erottautua muista ja varmistaa se, että sä jäät myös mieleen. Joo, ja Teemu heitit hyvän reseptin tuossa, että ykkösellä purkkiin, ja nimenomaan itse suosittelen, että jos tuntuu kovasti olevan kynnystä sen videon tekemiseen, niin otat softan ja tallennat pelkkää screeniä, eli pelkkää näyttöä. Et laita itseäsi vasempaan tai oikeaan yläkulmaan puhuvaksi pääksi webbikamera-avusteisesti sen tähden, että kun ne ekat videot, niin pientä jäätymistä tapaa aina olla, niin silloin sä pystyt käytännössä tuijottamaan omia muistiinpanojasi ilman, että se näkyy siellä videolla. Ja jos se on PowerPoint tai PDF, mistä tahansa johdettuna, niin laita oma kuva sinne, että vähän niin kuin tulee semmoinen fiilis, että tuo olen minä. Ihan riittää, että puhuu näytölle ilman sitä web-kameraa, joka yleensä sitten nostaa kynnystä siinä, että se video on omasta mielestä täydellinen. Ja vastapuoli, kuten sanoit, niin ei sieltä tule mitään palautetta. Että mulla kuului eilen videolla taustalla, tyttäreni huusi pojalleni napakasti. Joskus on jäänyt jollekin videolle notifikaatiot päälle, tulee joku WhatsApp-viesti. Ihan sama. Että jos ei siinä nyt mitään liikesalaisuuksia liiku ja harvoin WhatsAppissa liikkuu, niin mä jopa viittaan siihen, että sieltä tuli isältäni. Oli jäänyt notifikaatiot päälle ja sitten vaan menoksi. Just niin. Ne on kuitenkin ihmisiä siellä toisessa päässä. Mä heitän sut nopeasti vielä ulos tästä videohommasta, mitä tulee noihin offline-tilanteiden johtamisiin. Niin miten sosiaalisen median rooli, vaikka niin kuin linkkari esimerkiksi, niin onko se hyödynnetty kanava teillä? Distan päässä. Tai jos sä ajattelet sun omaa myyntiä tai jos sä haluaisit antaa vinkkejä muille, niin riittääkö toi video vai haluaisit se lisätä siihen myös vaikka niin kuin LinkedInin tai puhelut tai jotain muuta? Joo, siis tuossa ehkä rajatummin äsken puhuttiin niin kuin tavallaan tarjousvaiheesta ja siitä offline-tilanteesta, joka syntyy siihen niin kuin, ikään kuin siihen niin kuin merkitsevään hetkeen, että kun ollaan lähellä klousausta. Mutta totta ihmeessä, eli jos lähestyn linkkari pyynnöllä tai niin olemme muutoin linkkarissa yhteyksissä, niin hyvin usein käytän joko geneeristä videota, että hei, tämä on se, mitä me tehdään, tai teidän toimialalle me ollaan tehty tällaisia juttuja, tai sitten mä teen hänelle henkilökohtaisen videon. Kyllä vain. Yes. Mä oon tässä viime aikoina oppinut myös sen, että linkkarissa voi nauhoittaa ihan vaan ottaa puhelimen käteen tälleen, ja siellä keskusteluissa voi vaan nauhoittaa oman naamansa ja puhua. Niin siinä on 40 sekunnissa aika paljon enemmän asioita ilmoille, aika paljon persoonallisemmin kuin mitä saat semmoiselle viestille, jonka joku jaksaa lukea.
Tämä täysin totta, ja videoiden tekeminen johtaa myöskin siihen, että jos puhutaan tarjousvaiheesta, niin mailisaatteet, eli bodytext-osuudet ovat lyhentyneet, koska videolla on se oleellisin. Juuri näin, juuri näin. Haluatko vielä loppuun antaa jonkun semmoisen lähde näillä liikkeelle myyjä tiivistelmän? Joo, ota harjoituskappaleeksi seuraava sellainen tarjous, jonka olet laatimassa, ja lataa Screenpad, Loom, ihan mikä tahansa teknologia, niin kuin Teemu nostit hyvin esille alussa, niin kyse ei ole teknologiasta, vaan taktiikasta ja paremmasta asiakaskokemuksesta. Tee treeni, puhu pelkästään screeniä tallentaen, älä edes yritä sitä webikameraa virittää sinne. Testaa, miten nopeasti pystyt miettimään hyvän intron, kiittää edellisestä, puhuttelemaan tavallaan sen vastinpari ykkösen kollegoita, jos et ole kaikkia tavannut. Miten nopeasti pystyt kiteyttämään niin kuin highlightit sieltä tarjouksesta ja minkälainen on kiva outro, eli kiität katselijoita ja viittat siihen, milloin palataan. Ja kato paljon meni aikaa, jos pääset 3 minuuttiin, ei muuta kuin hommi. Just näin. Nyt kaikki nauhoittamaan videoita. Rock, just näin. Kiitos. Kiitos.